Man, that was like 500. Mulla ei oo jopa kompusta. Aha, living bomb. Mä en raittele. Ai niin, oot kuolla. Ei vitussa. Mä oon täällä ankelia suut. Mä voin aloittaa sitten bossistaan kanssa. Joo. Eikö se mietä, että sitä ei ole kasassa, kun se alkaa tuosta ylös? Mä en kuolta. Ja PL tulee heti alkuun. Tää kyllä menis on niinku niin vitsi. No aijaa. Saaks laittaa nyt se PL? Hyvä!
kulkee, että kulkee. Sitä kertoo, että mä pääsen tekemässä. Mun kuolee jäädys. Olatko tälle jälkeen kohdassa? Lapa, käy säännössä. Ei käy syöttässä, kun latosimassa. Siis kuka? Se mato tekee 2,5 tai 2,5. No mulla se tekee 2,5. No mä muistelen katoa first killille, se teki 35 tonnia sekunnissa. Sä käsää kaapia, please. No toi toi. Oh no, mä otin lämä. Kuolemaan natseille. I'm no natsi. Oli lavalla, sä oot siellä kolmiolla lavalla. Sinä olet vain kansanottu. Sä oi meillä. Mä oon sinut pari kertaa. Mä oon sinut vetämään sinut. Niin. Tää on siis se... ...äri. Joo, taas. Mitä lukee konsta? Otat sitten ensi kierroksella.